mitä vittua hiallis? Jos et sä tiedä, mistä me puhutaan, jonkin aikaa sitten hiallis sanoi videollaan näin. Ja jos mä luen jotain, niin en mä mitään alle puuta lue. Sä saatat kysyä, Jusu, miksi teet tämän videon vasta nyt? No, mä tilasin itse asiassa Nallepuh-puvun tätä videota varten, mutta se ei ole vieläkään vittu saapunut postissa. Mä en vieläkään tiedä, sanotaanko sun nimi Hiallis, Jallis vai Homo Jallis, mutta tiedät sä edes, kelle sä vittuilet? Nallepuh-gäng vaatii kirjallisen anteeksi pyynnön. Ja ihan näin heads up kaikille päättäjille, mitä nuoriso haluaa. Kommunismia ja heroini laitiseksi. Hashtag Jusu presidentiksi 2018. Sä saatat kysyä, mitä väliä sillä on, että Hiallis ei tykkää Nallepuhista. No, arvaa kuka muu ei tykännyt Nallepuhista. Hitler.